sydämeni iloitsi. Minä itse hyvin paljon viime aikoina olen askarrellut Jeesuksen tulemisen kanssa. Nimittäin pikkutyttönä 55 vuotta sitten istuin koulutoverini kanssa kaupan rappusilla siellä meidän pienellä Jurlan Sarjoen kylällä. Ja koulun pihalla oli telttamaja. Ja hengelliset asiathan nyt tietenkin olivat vieraita, kun ei meillä kukaan uskossa ollut, mutta meillä on paljon ollut, kun minä olen pikkutyttö, kokouksia. Vaasasta Viinikkala Mauno kävi porukan kanssa ja ympäristöstä oli paljon ihmisiä, monia lähetystyön tekijöitäkin, jotka ovat olleet siellä meidän kylällä evankelioimassa silloin. Ja he puhuivat Jeesuksen takaisin tulosta. Ja me ihmettelimme tämän Ullan kanssa, että mitä ne puhuu. Eihän me nyt tietenkään ymmärretty, mutta tiedättekö, lähtemättömästi minun mieleen jäi nuo puheet. En minä sitä nyt tarkkaan muista mitään, mutta se, että he puhuivat, että Jeesus tulee eräänä päivänä takaisin, se oli minulle sellainen ajatus, joka jäi minun mieleeni ja varmasti minun mielessäni on se, että minä ajattelin, että olenko minä perillä ja pääsinkö minä taivaaseen, jos Jeesus tulee. En tiedä. Siinä meni kuitenkin noin 11-12 vuotta, kun minä sitten tulin uskoon. Mutta nämä ajatukset ovat minun mielessäni pyörineet tässä jo monia aikoja viime aikoina. Ja luen täältä Matteuksen evankeliumin 24. luku, 34. jae siitä muutamia jakeita. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Mutta siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivasten enkelit eikä myöskään poika, vaan isä yksin. Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen verenpaisumusta söivät ja joivat, naivat ja naittivat, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eivätkä tienneet ennen kuin verenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Kaksi naista on jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä, minä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheenisäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee, totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiin, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Minä en usko, että tässä salissa istuu ketään sellaista, joka ei toteaisi sen, että me elämme lopun ajassa. Mutta tässä lopun ajassa kuulee tosi vähän puhuttavan Jeesuksen takaisin tulosta. Minä perään kuuluttaisin tätä teemaa. Minä perään kuuluttaisin. Meidän tehtävämme on kertoa toinen toisillemme ja kaikille niille, jotka eivät vielä usko, että Jeesus tulee eräänä päivänä takaisin. Että mahdollisimman monta saisi olla mukana. Meillä on siellä Päijät-Hämeessä, vielä olemme Väyksyn maaperällä, olemme kodittomia tällä hetkellä ja haemme täältä Jämijärveltä kotia itsellemme. On mielenkiintoinen putina tuolla sisällä, että mitä Jumala tulee tekemään meidänkin elämässämme vielä. Minä iloitsen ja riemuitsen siitä, että tänä päivänä saamme olla pieneltä omalta osaltamme tässä Jumalan valtakunnan työssä. Ja minä olen sanonut, että on kylvetty, on jo aika niittää ja leikata. Toivottavasti ne leikkuu miehet ja ne leikkuu naiset ovat liikkeellä ja lähtevät liikkeelle ja saavat leikata. Ja kun ajattelen tätä päivää, niin kuin olen täällä Päijät-Hämeessä, meillä on siellä menossa mahdollisuus muutokseen. Meillä on siellä kylttejä viety ja tarinaa yritetty kertoa ja odotetaan, että kirjakuriinit saisivat viedä kirjoja ja toivotetaan, että on mahdollisuus muutokseen. Se on meidän tehtävä tänä päivänä. Me tiedämme jokainen sen, että meidän tehtävä on julistaa evankeliumia. Meidän tehtävä on siunata toinen toistamme. Liian paljon me uskovaisetkin, anteeksi vaan valitettavasti. Me puhumme selän takana.
jos minä tiedän, että tuo minun sisareni tai veljeni puhui minun selän takana jotain, niin minä en hyväksy sitä. Minä kyllä menen ja sanon, että miksi teet näin, jos minä tiedän, että on totta, mitä kuulee. Jumala, auttakoon, armahtakoon, antakoon meille sellaisen pyhän hengen voitelun, että me siunaamme. Ja jos me näemme ja koemme, että jotain olisi sanottava nyt sisarelle tai veljelle, sanotaan se. Olen kokenut ja koen edelleenkin, että joskus meillä on sellainen kummallinen tilanne, että emme uskalla puhua kipeistä asioista. Meidän lapsuuskodissa oli sellainen tyyli ja tapa, että kotona jos riideltiin, niin se riita selvitettiin siellä kotona. Ei sitä naapuriin soitettu ja kysytty, mitä tehdään, vaan siellä kotona. Minä kiitän isää ja äitiä, että he antoivat hyvän kasvatuksen, he opettivat rehellisyyttä, he opettivat arvoja, jotka kantavat vielä tänäkin päivänä. Jumala, auttakoon meitä tässä, että me saamme näitä arvoja jakaa ja kylvää ja että me saamme kokea, meillä on varmasti jokaisella niitä läheisiä, uskomattomia omaisia, jotka eivät vielä Jeesusta tunne ja odotamme, että he tulisivat uskoon. Minä aina ajattelin, että voi kun minä voisin vaeltaa niin, että he tulisivat uskoon. Ja olen monta kertaa ihmetellyt ja ajatellut, että heidänkin elämässään on monenlaisia vaikeuksia, mutta miksi he eivät tule uskoon? Mutta Jumala, johdattakoon meitä niin, että he tulevat synnin tuntoon, he tulevat siihen pisteeseen, että he lähtevät seuraamaan Jeesusta ja saavat olla taivaaseen matkalla, myöskin työkavereita. Sitä lähipiiriä, mikä on meidän vaikutusalaamme, sama juttu. Että me saisimme olla toivottamassa sitä, että Jeesus tulee pian ja ainut turva tänä päivänä. Me teemme siellä työttömien ruokapussijuttua ja kyllä sitä nyt 12 vuotta olen vetänyt sitä ja kyllä se on mielenkiintoinen sarka. Siellä on muutamia tullut uskoon. Mutta tosi paljon niitä, jotka kuuntelevat aivan kerta kaikkiaan kuuntelevat ja ajattelevat, että se on vain ajan kysymys ja hetken kysymys, kun he voivat sydämestänsä luovuttaa elämänsä Jeesukselle. Näitä riittää meille, mutta Jumala antaa meille tähän aivan kuin uutta tulta. Me tarvitsemme uutta tulta. Me emme saa nukkua tänä päivänä. Meidän pitää tietää se, että meidän tehtävämme on viedä evankeliumi sanomaan eteenpäin. Ja tänä päivänä Jumala saakoon vahvistaa oman sanansa kautta ja innostaa meitä uudelleen ja edelleen ja antaa uusia vinkkejä. Rakkaus on nimittäin aivan ääretön. Sieltä tulee niitä sellaisia pikkujuttuja ja me saamme päivittäin kokea. Minulla olisi paljon teille kerrottavaa, mitä päivittäin olen. Viimeksi maanantai, tiistai, mikä päivä se oli, kun menin erään sellaisen, voisi sanoa nyt, en ihan reppana, mutta kuitenkin sinne päin, niin kyllä koin, että olin aivan täydellisesti oikeassa hetkessä, oikeassa paikassa. Ja Jumala auttaa myöskin sinua tähän. Ja vielä täältä ilmestyskirja 3:11. Minä tulen pian. Pidä, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunasi. Ymmärrätkö? Se on meistä kiinni, se meidän kruunumme. Ei meidän ansiosta, eikä meidän hyvyydestä tai pahuudesta, vaan se on siitä, että hän pelasti, hän antoi syntimme anteeksi ja hän antaa meille sitten palkan kerran siellä kotona. Mikä palkanmaksun päivä se onkaan? Minä uskon, että se on yllätyksiä täynnä. Me varmasti petymme, taikka sitten me ilostumme jompaa kumpaa, mutta se on yllätyksiä täynnä. Pidetään kiinni tästä. Siunataan, aina vain siunataan. Silloin me perimme myöskin iankaikkisen elämän ja me saamme nähdä siellä niitäkin, joita me toivomme siellä olevan. Siunausta. Palaisuus meille ruoan. Arne Lenkrum ja Juhana Lehmuskoski.
nimemme, meidän arvomme Jumalan silmien edessä ja myöskin sitten Jumalan seurakunnan edessä. Kun ajelin tänne Jämijärvelle ja minun navigaattoriautossa toi vähän mutkaisia teitä ja ajattelin, että mitenköhän tässä selvitään. Ja sitten vielä ajelin tuossa tämän talonkin ohi toisten autojen perässä. Ja ne joutuvat kääntymään ja minäkin käännyin sitten tuolla hiekkatiellä jossakin tienhaarassa. Ja ajattelin, että näin me menemme peräkkäin sitten juhlille. Sisaret ja veljet, on suuri ilo olla täällä tässä syyskonferenssissa aivan ensimmäistä kertaa. Mutta olen tavannut teitä vuosien ja vuosikymmenien ajan eri seurakunnissa ja viime sunnuntaina olin Ähtärissä ja ähtäriläisiäkin on täällä ja on hienoa olla. Ja sitten tuo Arno ja Saara tuo aina mieleen ne nuoruuden ajat sieltä Jyväskylästä. Herra ja nuorina valtasi meidät ja siellä kasvoimme pikkutytöistä ja pikkupojista aikuiseksi ja Jyväskylässä oli hyvä seurakunta. Oikein mainio seurakunta, saimme siellä kasvaa. Itsekin lähdin sitten 16-vuotiaana opiskelemaan Raamattua Katin alaan ja Eino Välipaka kirjoitti minulle sellaisen erityissuosituksen, kun olin alaikäinen. Olisi pitänyt 18 vuotta, että pääsee kurssille, niin minun piti lähteä sitten vähän hakemaan suosituksia. Ja monella tavalla tulee mieleen musta, kun katselin teitä, kun Saara soitteli meidän häämarssinkin aikanaan tuolla 47 vuotta sitten, kun minä kasvanin naimissa. Elämä on kuljettanut ja monet tiedätte, suurin osa varmaan minun työsarkaani on ollut seurakuntatyötä ja lähetystyötä ja nyt sitten olen ollut jo vähän vapaammalla, mutta edelleen käyn julistamassa seurakunnissa evankeliumia ja myöskin puhun tästä avaimen lähetystyöstä, jossa sain sitten olla mukana yli 25 vuotta. Monenlaisia asioita olisi paljon kerrottavana ja minusta teidän kasvonne, jotka tunnen, niin kertovat hyvin paljon asioita ja olisi ihan tuosta Heinosen Jaakosta lähtien kiva kertoa yhteisiä asioita ja taipaleita, kun olemme kohdanneet lähetystyössä ja kotimaan työssä. Mutta sisaret ja veljet, Jumala on Jumala, joka puhuu meille, eikö niin? Ja nyt kun hyvin paljon arvioidaan hengellisissä piireissä ja kristillisissä yhteisöissä sanan saarnan ja myöskin hengellisten laulujen merkitystä, niin ajattelen niin, ja olen oppinut Raamatusta ja seurakunnan kautta asiat sillä tavalla, että nämä hetket, jossa me laulamme, jossa me puhumme, jossa me rukoilemme, ovat hetkiä, jossa Jumala puhuu meille. Ajattelin tehdä niin rohkean esityksen teille, että sisaret ja veljet, jos me astuisimme sellaiseen teemaan sisälle tänä päivänä kuin usko ja uskon puhdistaminen. Sopiiko niin? Me elämme aikaa, jolloin uskoa yritetään monella tavalla saastuttaa, vähätellä, järkiperäistää. Ihmisen langennut äly haluaisi, että meidän uskomme tai meidän Jumalamme olisi sellainen, kuin me ihmiset haluamme uskon tai Jumalan olevan. Tämä on yleinen kehityssuunta, että jokainen ihminen määritelköön omaa Jumalan kuvansa ja eläköön sitten sen mukaan. Ja se merkitsee tietenkin sitä, että langennut ihminen, joka on luonnollisessa tilassa ollessaan, menee poispäin Jumalasta, niin näin myöskin tapahtuu silloin, kun ihminen saa ikään kuin vapaat kädet määritellä, kuka Jumala on. Mutta haluan kysyä itseltäni ja sinulta ennen kuin luemme Raamattua, kuinka usko Jumalaan meissä voi? Ei ole yksinkertainen kysymys. Ja tähän olisi farisealaisittain hyvä vastata, taikka helppo vastata, että hyvähän minun uskolleni kuuluu. Vuonna 1955 Vesalannan leirillä annoin elämäni Jeesukselle ja sitten pari vuotta myöhemmin kävin kasteella. Mikäs tässä nyt on mennessä? Ja vähän
tätä Jumalan valtakunnassa. Mutta Jumala ei kysy meidän elämämme historiaa tässä uskon kysymyksessä, vaan Jumala kysyy, mitä sinulle tänään kuuluu. Minun lapseni, minun palvelijani, minun johdattama, kuljettavana henkilö, mitä sinulle kuuluu tänään? Erässä lastenlaulussa, minusta se on hyvä lähteä tälle saarnalle, lauletaan, en ole viikonloppu uskovainen. No meidän kokoukset, tämän paljon nykyisin seurakunnissamme perustuu viikonloppukokouksiin, mutta tämäkin on hyvä kysymys. Lauluntekijän kysymys. Olenko viikonloppu-uskovainen? Miten minun arkeni ja uskoni käyvät yhteen? Jeesus sanoi siellä Markuksen evankeliumin luvussa 11, kesä 22, opetuslasten ihmetellessä, kun Jeesus antoi tuon viikunapuun kuivettua ja kyselivät, mutta Jeesushan ei vastannut heille suoraan, miksi hän näin toi. Mutta hän sanoo siellä ikään kuin korostaen, mikä on tärkeää. Ei se mitä viikunapuu kertoi heille tai kertoo meille, vaan hän sanoo, että pitäkää usko Jumalaa. Sisaret ja veljet, meidän täytyy ottaa oikein molemmat kädet ja pitää kiinni uskosta Jumalaa. Ja tiedättekö mitä? Meidän omassa olemuksessamme, persoonassamme, on koko ajan vaikutteita, tekijöitä, jotka repivät meiltä pois uskoa, eikö niin? Me emme ole tulleet pyhiksi. Täällä Juhani ja Kati myöskin viittasi tuohon, että me elämme lopun aikaa. Emme ole täydellisiä. Meissä on, vaikka olemme käyneet kasteella, jossa meidän vanha ihmisemme piti haudattaman Jeesuksen kanssa yhtäläiseen kuolemaan, niin tämä on kuitenkin jokapäiväistä taistelua, että me selviämme eteenpäin uskossamme. Minä kiitän Jumalaa uskon puhdistajista. Olemme lukeneet Martin Lutherista ja monista muista, jopa alkuseurakunnan päivinä vaikuttaneista uskon puhdistajista, jotka teroittivat puhtaan sydämen, puhtaan vaelluksen tekijöitä. Mutta me kiitämme Jumalaa ennen kaikkea siitä, että meidän vapahtajamme, Jeesus Kristus, on uskomme puhdistaja. Raamattu sanoo, niin kuin tiedämme, että hän, joka on meissä alkanut hyvän työnsä, on vielä tämän työnsä päätössä, ei ylisisaret ja veljet. Ja vaikka me saamme kuinka paljon hengellistä ja teologista informaatiota, kuinka paljon mitä tahansa ihmisten päätelmiä uskostamme, niin meidän tulee ennen kaikkea keskittää sydämemme, mielemme ja ajatuksemme uskomme puhdistajaan Jeesukseen Kristukseen. Näin yksinkertaista, mutta kilvoittelua vaativaa tämän vaelluksemme kuitenkin on. Raamatussa on toisessa korintolaiskirjeessä, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Kuinka uusi luomus Kristuksessa sinun sisälläsi voi tänä päivänä? Usko johdattaa meidät uskon puhdistamiseen, puhdistukseen ja siihen tosiasiaan, että meidän sisällämme on Jumalan valtakunta, uusi luomus Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tämän osan meidän kokonaisuuttamme, sen Jumala haluaa pitää niin vahvana, että me kestämme taisteluissa, kun uskoamme ravistellaan. Olen paljon matkustellut maissa, jossa uskovien vaino on arkipäivää. Me teemme työtä koko ajan median kautta maihin, jossa uskovia vainotaan. Se on ankaraa taistelua. Erään matkalla Kiinassa
olimme Kiinan johtavien, seurakuntaliikkeen johtavien henkilöiden kanssa koolla. Ja sitten he tekivät yksinkertaisen kysymyksen meille, länsimaisille ihmisille, kristityille. Kuinka teidän uskoanne vainotaan siellä lännessä? Se oli hyvin kiperä kysymys, eikö niin suomalaisille ainakin. Miten niitä vainotaan? No heillähän se oli sitä, että kun he sanovat näin, että Raamattu sanoo, että kaikki joutuvat Jeesuksen nimen tähden vainottaviksi. Se on heidän arkipäivää. Heitä pidätetään, kuulustellaan, kirjoitetaan ja tuomitaan vankileireille. Se oli hyvin vaikea sanoa, mutta siellä ajattelimme näin, että kyllä meilläkin on vainoja. Mutta meidän vainomme tulee lähinnä sieltä sieluvihollisen puolelta, joka yrittää meidän uskoamme ryöstää meidän hyvinvoinnin, menestyksen, läntisen liberaaliteologian kautta ja niin edelleen. Meidän täytyy aina ymmärtää, että todella meidän uskoamme myöskin näissä länsimaissa ravistellaan ja koetellaan. Vihollinen meidän lihamme ja veremme haluaisi, että meidän uskomme olisi sellaista lattealla, suvaitsevaista, uskoa, joka ei tarvitse valvomista niinkään, vaan syleillä koko maailmaa, hyväksyä kaikki maailman tuulet ja vireet sieltä. Mutta Jumalan henki sanoo meille, että meidän tulee koetella itseämme, olemmeko uskossa. Näin apostoli opetti. Meitä koetellaan, se on selvä asia. Meidän uskomme laitetaan kyseenalaiseksi. Meidän ihamme ja veremme ja älymme tekee näitä tepposia meille aika usein, eikö niin? Ja ajatelkaa, kuinka, minkälaisessa maailmassa me elämme. Tiedotusvälineet, joita me seuraamme päivittäin. Kaikki tällainen yleinen informaatio, uutisointi, tiede. Meidän nuoret lapset, jotka ovat koulumaailmassa, imevät tätä epäuskoa, epäilyksiä. Onko Jumala todella sanonut näin? Sisaret ja veljet, olen hiljattain tilanteessa, jossa 20-vuotias nuori mies, joka oli elänyt puhdasta elämää, ollut viftileirillä, käynyt kasteella, uskovan kodin lapsi, kai 4.–5. polvessa, sanoo minulle, minä en usko enää Jumalaa. Minä sanon tuolle nuorelle miehelle, että no, mistä tämä johtuu? Oletko uskon kriisissä? En ole uskon kriisissä millään tavalla. Mutta yksinkertaisesti Jumala ei ole minulle puhunut eikä vastannut minun rukouksiin. Sitten kävimme tätä prosessia, miten tähän on oikein tultu. Ja tulin siihen tulokseen, että maailman tällainen älyllinen informaatio, älyyn vetoava tieto oli täyttänyt lähinnä internet-maailman kautta, englanninkielisen maailman kautta tuo nuoren miehen elämä niin, että hän ilmoittaa, että hän ei enää usko Jumalaa. No minä sanoin hänen vanhemmille, jotka tuskailivat tämän asian kanssa, sanoin, että tämä on uskon kriisi kuitenkin. Ja toivotaan ja rukoillaan, että se menee nopeasti ohi. Mutta tämä oikeastaan herätti minut siihen, että meidän tulisi kaiken keskellä koetella itseämme olemuksessa. Nyt ei sisaretöiden otsikot enää riitä. Ei meidän vuosikymmenten kristillinen ilmoitushistoria riitä. Se antaa paljon pohjalastia, joka auttaa. Mutta sisaret ja veljet, me kun olemme tänään kuulleet lopun aikojen koittaneen tämän päivän maailmassa ja maailmaa, niin mitä lähemmäksi me tulemme Jeesuksen tulemusta, sitä enemmän on epäuskoa ja epäilyä ja tätä vihollisen hyökkäystä elävän uskon kohdalla liikkeelle.
ja sana kysyy aina sitä hengellistä herkkyyttä meiltä. Olemmeko valmiit antautumaan uskon puhdistukseen tänään? Haluammeko astua parannuksen tielle tänään? Kirkon tutkimuskeskus joitakin vuosia sitten teki laajan tutkimuksen suomalaisten seurakuntien saarnoista. Ja tutkimuksen lopputulos oli se, että suomalaisesta saarnasta on hävinnyt kokonaan sana parannus pois. Ei siis ole parannussaarnoja enää. No me sanomme, että se on luterilaisella puolella. Mutta kyllä se niin on, kun tänään on huudettu saarnojen kautta perään Jeesuksen tulemuksen julistuksesta, niin kyllä meidän täytyy huutaa myöskin meidän vapaiden suuntien seurakunnissa ja meidän kristillisessä elämässä ja vaelluksessamme parannuksen perään. Missä on parannus? Me sanomme, että se on vähän negatiivinen, ei se tämän päivän ihminen ei siedä tällaista syntisynniksi, armoarmoksi julistusta, niin kuin ennen sanottiin. Mutta sisaret ja veljet, kun tutkit parannuksen sanan sisältöä ydintä, sehän on parantumista, eikö niin? Parannus on parantumista. Ja sehän on siis mahdollisuus, se ei ole enää negatiivinen asia, miinusmerkkinen, vaan se on plussamerkkinen, mahdollisuuden asia, että me saamme tehdä parannusta. Olisihan se niin kivaa joukkorajallaankin tänään, tai sinun kertoa, olemmeko me tänään tehneet parannusta. Kati vähän tuossa vihjaili, että meidän puheemmekin saattavat olla vähän kyseenalaisia toinen toisistamme välillä. Se on yksi suuri tekijä kristin elämässä. Mutta sitten on nämä apostolisen uskomme tällaiset mielenlaadun opetukset Raamatussa. Siellä on ylpeys, katkeruus, kovasydämisyys, ahneus, anteeksi antamattomuus ja niin edelleen. Kun nämä tuodaan nyt tähän uskon puhdistuksen foorumille, me huomaamme, että hyvänen aika. Mehän jokainen olemme joissakin näissä asioissa tai ehkä useammissakin näissä Raamatun osoittamissa parannusasioissa, mehän kaipaamme, me tarvitsemme parannuksen tekoa. Miksi me puhumme parannuksesta? Miksi Raamattu puhuu parannuksesta? Se johtuu vain siitä, että Jumala haluaa puhdistaa seurakuntansa. Jumala haluaa puhdistaa Golgatan verellä. Oikein sillä sovituksen äänellä, sovituksen sanomalla meidän sydämellä. Niin kuin Raamattu sanoo, kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Halleluja. Kyllä nämä on kukaan nämä Raamattun sanat niin ihmeellisiä, että kyllä se on elävää Jumalan sanaa. Joskus kokouksen jälkeen me saarnamiehille tullaan sanomaan kiitos hyvästä sanasta, niin siellä on aina hyvä sanoa, eikö niin, että Jumalan sana on hyvä. Koetelkaa itse, sisaret ja veljet, on se niin mahtava tilaisuus tässä syyskonferenssissa, koetella itseään. Ja sanoa, rakas Jeesus, sinä minunkin tähden ojensit kätesi ristille. Naulat lävistivät minunkin tähteni sinun käteesi, sinun jalkasi. Sinun kylkesi puhkaistiin roomalaisella keihäällä minun syntieni tähden. Ja ristin puuta pitkin valui sinun pyhä veresi minun syntieni ja epäuskoni tähden. Jumala johdattaa sitten meitä eteenpäin tässä uskon puhdistuksessa. Sitten tämän uuden luomuksen puhtauden puhdistuksen jälkeen Jumala alkaa täyttämään, kun hän on ensin tyhjentänyt meitä. Eikö niin? Se armon tunne ja tunto, se täyttää meidät ensimmäisenä. Kiitos Herra, että saan olla uskovainen. Mä olen joskus leikillisesti sanonut, että kyllä se on aika kova juttu sanoa itseään uskovaiseksi. Ja sitten se on vielä kovempi juttu se, että sanoa itseään helmoiseksi.
käynnin yläpuolelle helluntai-seurakunta. Mietipä sitä. Ja jos seurakunta on sitten kuiva ja kylmä ja jäsenmäärä putoo koko ajan, eihän kukaan usko, että se on helluntai-seurakunta. Ja ainakaan ei pitäisi uskoa, ei. Kun helluntai täyttää meidät, niin mitä tapahtuu? Meistä tulee Jeesuksen todistajia, eli sielujen voittajia. Mä olen tuolla maailmalla joskus saanut käynnissä suurissa karismaattisissa seurakunnissa ja ihailut aina niitä humauksia, mitä siellä koetaan. Mutta sitten joskus olen ihan näille rakkaille työtovereille sanonut, kun te saatte tällaisia hengenvuodatuskokemuksia, jotka ovat varmaan aitoja. Niin mitä sitten, kun seurakunta menee sorvin ääreen? Kun pyhän hengen vuodatuksen ensimmäinen merkki on todistushalu. Minä haluan kertoa aina maailman ääriin saatavilla sanoa. Ja siihen humaukseen minä uskon. Siihen karismaattisuuteen minä uskon, joka täyttää minun sydämeni ja sanoo, että joukko, ulkoinen elon herra tai laitaisi työmiehen elonkorjuuseen, niin mene itse. Mitä sinä rukoilet? Rukous on vähän vaarallista, eikö totta? Me haluaisimme vain rukoilla, että joku lähtisi. Mutta Jumala sanoo, että sinullahan on paikka lähteä. Sinun naapurisi, työpaikkasi, koulukaverisi, sukusi ja niin edelleen. Siinähän sitä lähtemistä vain sitten on. Mutta teoria on lähellä epäuskoa. Kun me teorisoimme, kun me pidämme näitä hyviä asioita esillä, mutta emme elä niissä, niin me saamme vaikka kuinka paljon puhua ja laulaa ja se on kaikki hyvää, mutta jos ei siitä seuraa tekemistä ja lähtemistä, niin jotain siitä vain yksinkertaisesti puuttuu. Ja tähän Riolan luo tarttua. Niin haluan sanoa, että tämän uskonpuhdistuksen jälkeen Jumala alkaa täyttämään, no me helluntalaiset tiedämme sen, ja toivottavasti meidän seurakuntamme ovat helluntai-seurakuntia muualtakin kuin otsikoltaan, tai olemuksetaan. Mutta sitten ajatelkaa meidän uskomme tunnustus. Se on erittäin tärkeä asia. Sinä kysyt minulta, että mikä on Kiinan herätyksen salaisuus. Tänä päivänä muslimimaailman herätyksen salaisuus. Valtavia joukkoja tulee radio, TV, internetin kautta koko ajan, erityisesti sotaa käyvissä, missä ISIS vaikuttaa, missä on nämä ääri-islamistit, siellä tulee ihmisiä valtavasti uskoon mediatyön kautta. Mutta sitten, että mikä on se herätyksen salaisuus näissä maissa? Se on uskon tunnustaminen. Ajatelkaa, kuinka me odotamme jotain sellaista herätystä, sekin on Jumalasta, mitä oli ylivainiolaisuus. Tai joku tällainen herätyksen muu ajanjakso tässäkin maassa. Mutta kaiken kuitenkin ydin on se, että kun meidän uskomme on puhdistettu, kun Pyhä Henki on meidän täyttänyt, niin meistä tulee todella Jeesuksen todistajia. Ja siksi on hyvin tärkeää, meillähän kaikissa kirkkokunnissa on tällainen uskon tunnustus ihan niin kuin raapustettu paperillekin, ja jossain suurissa kirkoissa kirkkokunnissa sitä Jumalanpalveluksessa toistetaankin. Me helluntalaisetkin teimme joskus aikoinaan uskomme tunnustuksen laitamisen paperille, mutta se taisi olla 4-5 A4, eli sitä nyt ei ihan joka kokouksessa jakseta lukea varmaan. Mutta uskon tunnustaminen on jotain muutakin, eli sitä, että kun Jumalan henki on puhdistanut meidät, kun Pyhä Henki on täyttänyt meidät, niin me haluamme viedä tätä sanomaa eteenpäin. Kaikkialla maailmassa, missä on herätystä, on halu viedä sanomaa eteenpäin. On oikein sellainen Jumalan pyhän hengen myötätuuli sanoman eteenpäin viemiseksi. Ja tähän liittyy kaikki nämä meidänkin kokouksessa tapahtuvat elementit ja asiat, laulut, soitot, todistukset, kaikki kuuluu tähän. Mutta ennen kaikkea Jumala pyytää meitä, että todista sille lähimmäisellesi, vie tätä sanomaa eteenpäin. Ja kun me tiedämme, että Jeesuksen tulemus on todella lähellä, niin evankeliumilla on kiire. Joskus ajattelen tuon Paavalin sanoja, kun hän sanoi seurakunnalle, että rukoilkaa, että Herran sana nopeasti leviäisi.
Ajatelkaa 2000 vuotta sitten. Profeetta Paavali tällaisen sanoman toi esille. No nyt me tiedämme, että meillä on mahdollisuudet tänä päivänä nopeasti viedä eteenpäin sanomaa, mutta vielä tärkeämpi on huomata, että evankeliumilla on todella kiire. Ja olen sanonut näin, että aikaa ei ole paljon jäljellä, mutta aikaa ei ole ainakaan tullattavaksi asti. Ja tämä pitää meidän tehdä. Sitten Jumala haluaa todella tämän seurakunnalle tämän uskon testin ja uskon puhdistuksen viedä tänne armolahjojen sisälle ja alueelle, eikö niin? Siellä on todella, katsokaa sun Jumalan yliluonnollinen voima, uudesti synnyttävä voima, uudistava voima, armolahjojen voima, sen kautta tapahtuvat ihmeet, tunnusteot, niin ne ovat tällaisia yliaistillisia, yli meidän viiden aistimme ylittyviä asioita, jotka helposti tämä lihamme ja veremme vie meiltä pois, eikö niin? Ja jäljelle jäisi vaan tällainen inhimillinen vapaus. Ja me unohtaisimme ja unohdamme helposti tämän yliaistillisen, yliluonnollisen Jumalan maailman toiminnan. Mutta sisaret ja veljet, vaikka me elämme tällaisessa postmodernissa Euroopassa, jossa kaikki niin kuin on tällaista universaalia ja kaikki maailman asiat pitää hyväksyä ja kaikki älyllistetään. Jopa niin, että kristillisissä piireissä tänä päivänä valitettavasti ensimmäisen Mooseksen kirjan 11 ensimmäistä lukua, joka ei ole tieteellisiä todisteita kovinkaan paljon olemassa luomistyöstä alkaen, niin se halutaan yhdistää nyt sitten tieteeseen. Ikään kuin Jumala tarvitsisi ihmisen älyllisyyttä, kun hän on uskonvaraisesti kirjoittanut ensimmäisen Mooseksen kirjan 11 ensimmäistä. Tämä on kauhistus siinä mielessä, että silloin me astumme alueille, vyöhykkeille, joka on hyvin hyvin hutera. Kun inhimillisyys, kun liha ja veri ja ihmisen äly alkaa selittämään uskoa ja Jumalan luomisvoimaa. Me annamme arvon tieteelle, me annamme paljon kristittyjä tiedemiehiä ja naisia olemassa. Mutta sisaret ja veljet, tätä tietä kun lähdemme kulkemaan. Minä haluan vain sanoa, että tämä liittyy uskon puhdistukseen. Tämä liittyy parannukseen itselleni ja sinulle. Niin seuraavat vaiheet on sitten se, että emmehän me varmaan tarvitse enää tänä päivänä näitä armolahjojakaan. Ihmisen tieto ja taito, tällainen psykologinen silmä, lahjakkuudet ovat jo korvanneet nämä alkuperäiset. Mutta katsokaa, kun me tiedämme sen, että Jumalan maailma ei toimi ilman armolahjoja. Ilman Jumalan sanaa. Ne ovat niin voimakkaasti sidottu toisiinsa. Ei niitä voida irrottaa. Mitä me voimme tehdä? Parannuksen. Sanoutua näistä kaikista irti ja uskoa Jumalan sanaa. Minä olen vanhemmiten siirtynyt niin lapsenmieliseksi. Vähän lapselliseksi, kyllä mä sen tunnustan. Mutta niin lapsenmieliseksi, että mä olen uskonut tuo, mitä Kiinan sisällä. Sanoa, kun kysymme, että miten kaikki Uuden testamentin ihmeet siellä 150 miljoonassa seurakuntaliikkeessä voi toimia. He sanovat, että meillä ei ole tässä kulttuurivallankumouksen ennen ja jälkeen, jolloin nämä suuret vaimot astuivat, marttyyrys astui seurakunnan elämään, meillä ei ole jäänyt mitään muuta kuin puhdas Jumalan sana. Ja me olemme punninneet kaikkia asioita ja tulleet siihen tulokseen, että seurakuntaliikkeinä me julistamme tällaisen uskon
ja voiman asian esille, että me haluamme uskoa Raamattuun niin kuin se on kirjoitettu. No, menepä siihen nyt sanomaan sitten jotain, kun nämä Uuden testamentin asiat siellä vain toimivat. Kun nämä sisaret ja veljet ovat kulkeneet tulen ja veden läpi. Ei siinä ole varaa sanoa, että kuulkaa, kun meillä lännessä vähän yritetään niin selittää tätä Raamattua. Raamatun selityskin voi olla ihan ok, mutta jos se vesittää Jumalan sanaa, jos se tulee siihen tulokseen, että Raamattu on kirjoitettu vain aikalaisille, siihen kontekstiin ja siihen tilanteeseen, jossa silloin elettiin, mutta enää Raamattu ei toimi ihan sillä tavalla, vaan Raamattua pitää ikään kuin sopeuttaa aikaamme, niin kuin ne sanovat. Silloin on astuttu ulos uskosta. Silloin on astuttu ulos siitä, että Jumala haluaa kunnioittaa niitä, jotka kunnioittavat Jumalan sanaa. Mitä on Jumalan palvelus? Se on kaksisuuntaista. Olen ajatellut aina, kun keskustellaan meidän Jumalan palvelus ja kokouksen sisällöstä, niin olen ajatellut niin, että meidän kokouksemme ovat Jumalan palvelusta, eikö niin? Me palvelemme Jumalaa kokouksissa. Laulujen, puheiden, rukousten, kiitosten kautta. Ja sitten sisällöstä. Jumala palvelee meitä Jumalan palveluksessa. Antaen meille syntejä anteeksi, täyttäen meitä pyhällä hengellä, antaen meille armolahjoja ja todella siivittää tätä lopun ajan seurakunnan työtä sielujen voittamiseksi, joka on seurakunnan päätehtävä, voimallaan ja rakkaudellaan ja armollaan. Lopuksi haluan lukea vielä hebrealaiskirjan 10. luvusta, kun siellä sanotaan näin, paljon muutakin, mutta tuon poimin tuosta. Älkää siis heittäkö pois uskallustanne, jonka palkka on suuri. Mitä on uskallus? Se on uskoa ja se on rohkeutta. Jumalan sana sanoo meille tänään, älä heitä pois uskoa ja rohkeutta. Kulkevat käsi kädessä. Jumala haluaa siunata sinut, sinun uskosi puhdistuksella. Paulussa sanotaan, että mua puhdista rakkahin Jeesus. Työs alkamassa voittavan tien. Mua kuljeta tahtosi tietä. Vaikka olisi se kyynelten tie. Onko tämä meidän rukouksemme tänään? Nyt me rukoilemme. Jumalan pyhä henki on tehnyt tänään työtä meidän sydämissämme. Niin mikrofoni tällä kuin on sielläkin puolella. Apostoli Paavali sanoi, että en ole vielä saavuttanut täydellisyyttä, mutta riennän sitä kohti. Ja sitten hän sanoo, että minut havaittaisiin olevan Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä olkoon meidän rukouksemme tänään. Minä en usko rutiinikokouksiin, vaan uskon pyhän hengen ja sanan tilaisuuksiin, jossa Jumala tekee syvää työtä meidän kristillisessä elämässämme. Kysy vain tämän kysymyksen, että kuinka monet oikein sydämestänne toivotte sellaista uskon aitoa puhdistusta? Täällä on monia käsiä. Ja uskon myöskin siihen, että kukaan ei vain rutiininomaisesti ja tavan vuoksi nostanut kättä, vaan todella se on sydän, joka on itkenyt verta viime päivinä oman kristillisen tappioelämänsä ja
epäuskoisuutensa kohdalla. Et halua olla viikonloppu-uskovainen, vaan 24/7 kristitty, joka haluat elää Jumalasi yhteydessä. Pian yli enkelin ääni kuuluu, Jumalan pasuna kajahtaa. Kristuksessa kuolleet nousevat ensin, ja sitten elossa olevat temmataan yläilmoihin. Ja vain puhdas sydämiset näkevät Jumalan sinä päivänä, niin kuin näinäkin päivinä täällä vaivalla. Noustaan ylös ja rukoillaan. Isä ja Poika ja Pyhä Henki, me tunnustamme tässä kasvosi edessä, että olemme monessa kohtaa rikkoneet tänäänkin ja viime päivinä sinun tahtoasi vastaan. Olemme ajatelleet, olemme tehneet väärin itseämme, lähimmäisiämmekin kohtaan. Mutta niin kuin on varmaa se, että näin olemme tehneet, niin vielä varmempaa on se Golgatan ihana julistus. Tyttäreni, poikani, olet turvallisella mielellä. Sinun syntisi annetaan sinun anteeksi. Me voimme itsellemme ja toinen toisillemme julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä syntien anteeksi antamusta. Me haluamme nähdä Jumalan teot, Jumalan armon ja rakkauden omassa elämässämme, läheistemme elämässä, seurakunnissamme, aina maailman ääriin saakka. Ne teot, jotka ovat kirjoitettu Raamattuun, joiden takajaksi Jeesus Kristus on tullut ja Golgatan ristillä voittanut nämä ihmeet, tunnusteot ja merkit, julistanut niiden ylitse Golgatan ihanaa voittoa. Herra, kiitos siitä, että veresi voima on täällä meidän keskellämme. Me saamme olla tästä lähtien puhtaalla sydämellä näitä juhlia juhlimassa ja arkeammekin elämässä. Herra, täytä pyhällä hengellä, tulella ja voimalla meidän astiamme. Herra, sinä et halua olla kuiva, ehtynyt puro, niin kuin Jeremia totesi, vaan Jumalan virta on vettä täynnä tänäkin päivänä. Me haluamme vapauttaa toinen toisemme Jeesuksen nimessä pyhän hengen virtaan. Oikein kuiva vesiin saakka, niin kuin Esekiel koki tämän asian, Herra. Me haluamme kaiken romuttaa sen, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista. Herra, kiitos siitä, että annat tämän uudistuksen aallon koskettaa meitä. Viedä mennessään kaiken roinan, kaiken saastan, kaiken patoavat tekijät pois meidän elämästämme niin, että voimme kokea, että Jumala käyttää meitä. Herra, kiitos siitä, että viikonloppu-uskovaiset, nekin ovat hyviä, mutta ne ovat hyviä ja Jumalan palvelijoita, jotka haluavat joka päivä, joka hetki palvella sinua. Sillä nämä rakkaat sisarettamme, voiko me olemme niin samassa veneessä kaiken kaikkiaan ja saamme toinen toisiamme siunata ja kiittää Herra sinua siitä, että sinä ihmeellä arvollasi ja voimallasi täytä meidän elämää. Herra, kiitos siitä, että hauta ei sinua pidättänyt. Meidän uskomme on ylösnousenut uskoa. Herra, kolmantena päivänä pääsiäisaamuna kivi vietettiin haudalta ja me olemme nyt elävän Kristuksen eläviä lapsia, Jumalan pyhiä, jotka vaellamme täällä maan päällä aikamme. Ja sitten, Herra, me saamme vaihtaa uskomme näkemiseen. Kiitos, Herra, siitä, että saamme etukäteen kiinnittää jo uskon ankkurin tuonne iankaikkiseen elämään. Kiitos, Herra, että se odottaa meitä. Mutta sinä haluat meitä käyttää täällä maan päällä, niin kauan kuin täällä olet. Isä, Poika ja Pyhä Henki, me kiitämme kolmiyhteinen Jumala sinua siitä, että nyt meidän uskomme on puhdistettu. Nyt me olemme vapaita Jumalan lapsia. Ja nyt tästä eteenpäin, tämänkin tapahtuman aikana, me saamme kiittää ylistää sinua puhtaalla sydämellä ja mielellä.
Kiitos Herra, että sinä olet meidän kanssamme joka päivä.